Joskus on tehnyt sitä, että pitkän lenkin puolivälissä on mennyt vaikka uimaan, vaikka nyt pipsit päällä, ja lähtenyt sen jälkeen sitten viilentyneenä takaisin ajamaan. Mutta... Moikka ja tervetuloa uuden jakson pariin. Hei, mä oon täällä Espoon Karhusaaressa ja mulla on tässä hetki vapaata, niin ajattelin tehdä uuden jakson, jossa on aiheena polttava asia, mikä tuli tuossa itseasiassa Kuraläppä jaksaa kuunnellessa mieleen. Eli satula-alueen vaivat, pannuhuoneen vaivat. Ja mä ajattelin, että mä teen 10 vinkkiä siihen, että miten vältyt satula-alueen vaivoilta. Tässä on 15 vuotta tultua näiden asioiden kanssa tuskailtua. Ja itsekin on tämmönen kohtuu kookas kuski, niin voin sanoa, että niitä ongelmia on tässä vuosien alla ollut. Mutta mä ajattelin, että jos mä jakaisin vähän näitä omia neuvoja ja kokemuksia, niin ehkä joku välttyisi muutamilta vaivoilta ja saisi pyöräilystä enemmänkin irti. Tosiaan ei kannata uskoa siihen, että jos joltain on vaikka joskus tullut semmoista kommenttia, että sun kroppa ei soveltuisi pyöräilyyn. Mä oon tämmönen reilu 100-kiloinen jässikkä ja pyöräily 15 vuotta ja pisimmilläkin 300 kilometrin lenkkejä. Ja tosi paljon varsinkin alkuun tuli niitä satulavaivoja, että ne on ihan kiinteä osa tätä lajia, mutta muutamilla semmoisilla vinkeillä niin tätä asiaa kyllä pystyy parantamaan sitten. Mä alan heittämään niitä tähän nyt sitten. Elikäs satula. Satulahan on semmoinen asia, että siitä mä oon useammankin kerran hermostunut erilaisissa ryhmissä, kun siellä on sillä tavalla, että porukka kyselemättä jakelee vaan neuvoksi sitä juuri sitä omaa satulaansa, millä itse tykkää ajaa ja missä niin kuin itsellä on ollut hyvä olo. Mutta pitää ottaa huomioon se, että kaikilla on erilainen fysiikka. Kaikki ihmiset painaa eri verran. Erilaiset ajotyylit ja niin kuin, lantion asennot ja näin poispäin. Niin pitää ottaa huomioon se, että ihmisillä on tuohon liittyen tosi paljon erilaisia tarpeita. Pääpiirteittäin persauksissa on 2 piikkiä, eli istuinluut, ja olisi hyvä, jos se satula olisi yhtä leveä kuin ne istuinluut. Siitäkin saa eniten neuvoa, kun menee jonnekin pyöräliikkeeseen, niin kertoo siitä tarkemmin. Ja myöskin satulan pituudella on vaikutusta. Eli sillä esimerkiksi olen itse huomannut, että vaikka lyhyempi satula, jossa on vähän leveämpi perästä, niin saattaa sopia mulle hyvin, kun taas joillekin esimerkiksi sellainen oikein pitkä luiska, niin saattaa olla parempi. Sitten myöskin satuloissa on erilaisia kaaria, jotkut on ihan suoria ja jotkut on tämmöisiä kaarevia, ja nekin sopii erilaisille ihmisille eri tavalla. Mutta suosituksena tuohon satulahommaan, niin mene liikkeeseen, kysy testiin erilaisia satuloita. Siellä on pyöräliikkeessä satuloita ja kun niitä pääsee testaamaan, kokeilee muutamaa erilaista, niin alkaa pikkuhiljaa tajuamaan, että mikä se oma satula-istuinprofiili on sitten. Ja yleensäkin kun pyörää ostaa, niin siinähän on alkuun yleensä joku tehdassatula ja se sopii hyvin harvalle. Että kannattaa suhtautua siihen, että sitä satulaa pitää kyllä vaihtaa matkan varrella. Jollekin sopii semmoinen Bruksin nahkasatula, mulle taas esimerkiksi ei sopinut kauhean hyvin. Jollekin sopii aivan kivikova, jollekin pehmeä. Mutta yksi asia, mikä kannattaa ottaa huomioon, kun niitä ongelmia tulee, niin se ei aina ratkea silleen, että heität jonkun geelipädin siihen päälle. Ja yleensäkin se pehmein satula ei ole aina se mukavin, vaan kannattaa kokeilla erilaisia. Se sun persaus ja konehuone, ne on kaikki yksilöllisiä ja niihin sopii erilaiset satulat sitten. Sitten yksi, mikä tuli nimenomaan tuosta Kuraläpästä vastaan ja mihin on törmännyt kyllä aikaisemminkin. Eli se satula kannattaa lähtökohtaisesti pitää levelissä. Eli sitten kun sitä nokkaa lähdetään laskemaan alaspäin, niin se voi antaa hetkellistä helpotusta siihen pannuhuoneen asentoon, mutta se saattaa sitten johtaa siihen, että sulla on niskakipuja, hartiakipuja, selkäkipuja, rannekipuja. Eli silloin se paine ajautuu eteenpäin.
ja ajoasennus tulee semmoinen, että sille ei pakosti pysty ajamaan pitkiä matkoja ollenkaan. Että siinä kohdassa kannattaisi miettiä, että sen sijaan, että ajaisi sitä satulaa eteenpäin, niin katsoo sen, että se on se satula itsessään semmoinen, joka sopii sulle sitten. Kolmanneksi, se mikä mä oon itse huomannut omassa ajoasennossa ja huomannut monilla muilla, on se, että jos se satulan asento itsessään, eli siis satulan korkeus ja miten se menee eteen ja taakse, niin jos se on pielessä, niin se saattaa johtaa satula-alueen ongelmiin. Eli sitä kannattaa vähän säätää, tietenkin kannattaa mennä bikefittiin. Mä oon sen verran pitkään jo ajanut, että mä tiedän suunnilleen, että miltä mulle sopiva pyörä tuntuu alla. Mä saan sen säädettyä kokemuksella, mutta varsinkin jos oot uudempi kuski tai näin poispäin, niin kannattaa mennä esimerkiksi bikefittiin ja katsoa, että mikä on se satulan asento. Ja silloin yllättävänkin epämukavasta pyörästä saattaa tulla sulle mukava pyörä, kun sulla on oikeanlainen satula, joka on asetettu oikein. Koska esimerkiksi jos sulla on satula liian ylhäällä, niin sä saatat koko ajan vaikka istua yhdellä istuiluulla siinä. Ja silloinhan sä aiheutat niinku tuplapaineen sille toiselle puolelle perskankkua. Ja siitä saattaa tulla niinku ihan käsittämättömän kipeät pakarat sitten jatkossa. Tämä on yksi vaihtoehto näihin hommiin. Ja toinen tosi hyvä, mikä sieltä nostettiin esille, ja semmoinen, mitä mä oon monille, varsinkin naispuolisille ihmisille, jotka on aloittanut pyöräilyn, niin koittanut vaivihkaa sanoa, mutta musta tuntuu, että sitä ei vielä ihan kauhean usein kehdata sanoa, niin kaikki pikkuhousut sieltä pyöräilyhousujen alta pois. Eli kun sulla on ne vaippahousut, niin niitä kuuluu ajaa ilman stringejä tai pikkuhousuja, koska nehän hiertää, ne toimii oikein kunnon hammaslankana siellä välissä, ja voi olla, että sun ajaminen ei ole koskaan mukavaa. Ne on kyllä ne vaippahousut tehty sillä tavalla, että sieltä ei näy läpi, ja ne on tarkoitettu sillä tavalla ajettavaksi, että siellä ei mitään ole alla. Eli jos tuntuu siltä, että on tullut jonkinlaisia paukamia tai on muuten vaan epämukavaa, niin kokeile ilman pikkareita kommandona niitä, mutta pyörähousui kuuluu ajaa. Ja tää on semmoinen asia, että tätä pitäisi levittää tätä tietoa ihmisille, mutta tää on just semmoista häveliästä juttua, että se jää monelta käymättä läpi sitten. Eli paina kommandona. Ja sitten numero 5, eli nämä vaippahousut itsessään. Mulla on ollut vuosikausia niin kun jatkuva semmoinen optimointi näiden bipsien kanssa. Eli varsinkin alkuun, niin mä ostin jostain XXL:stä jotkut 30-50 housut. Ja ne oli sellaiset, että mä huomasin, että kyllä niillä nyt hetken ajo, mutta sitten kun alettiin menemään vaikka satasen toiselle puolelle, niin vitsi kun alkoi hiertää ja keräs niin kun hikeä ja oli muutenkin tosi epämukavat ja näin poispäin. Et mun mielestä tämä on sellainen asia, missä ei kannattaisi ihan hirveästi säästää. Eli ostat mieluummin parit hyvät vaikka, jotka kestää pidemmän aikaa. Ja näissäkin asioissa sillä tavalla, että älä osta sokkona netistä mieluummin, vaan käyt kaupassa hypistelemässä ja vähän mietit, että mikä voisi olla sille sulle tärkein. Näissäkin niin se vaippa ei pakosti kannata olla se kaikista pehmein. Jollekin sekin toimii, mutta mulle esimerkiksi semmoinen vähän niin kuin ohkaisempi, mutta tiivis vaippamatsku on semmoinen, että se pitää parhaiten noi satulapaukamat loitolla. Mulla esimerkiksi nyt hommasin tommoset Rafan cargo-bipsit. Mä voisin laittaa tonne kuvailuihin vaikka mitkä ne bipsit on, mutta niistä huomaa, että se on niinku silleen jämäkämpi se vaippamatsku, ja silloin se ei kerä sitä kosteutta samalla tavalla ja pitää kuitenkin niinku ton pannuhuoneen sillä tavalla suojassa, että se ei ole aivan paukamilla kun niitä ajaa. Ainakin ensikokemukset noista housuista on ollut oikein hyvät. Muita semmosia, mitä tullut käytettyä, niin Wiglellä oli se DBS muistaakseni, niin heillä paremmat housut maksutaan 80-100 euroa suunnilleen, ja ne on toiminut niin kuin tosi hyvin. Sitten on ollut kaiken maailman vaikka jotain Craftin housuja ja muita, niin ne ei ole toiminut mulle, mutta jollekin saattaa taas toimia ihan älyttömän hyvin. Nämä on myös tosi yksilöllisiä samalla tavalla kuin se satula, että ei kannata ihan hirveästi niitä omiansa hehkuttaa, kun ne voi toimia sulle, mutta jollekin toiselle ne ei toimi sitten taas yhtään, että menkää sinne kauppaan ja testatkaa ja miettikää. Ja mieluummin ehkä yhtä kokoa liian isot, niin ei sitten purista ihan hirveästi ja
mene kikkelit kuolia, kun niillä ajelee. Sitten numero 6 tai 7, mitä nää nyt onkaan. Satularasva. Niin kuin tuossa kuraläpikissäkin sanottiin, niin niitä on naisille ja miehille erilaisia. Naisilla esimerkiksi erilainen pH-taso, eli se happamuus, mikä kannattaa ottaa huomioon. Sitten näissä merkeissä on tosi paljon eroa. Niitä kannattaa miettiä, että mikä nyt vaikka itselle sopii. Ei kannata olla vaikka liian hajustettu, koska se voi aiheuttaa taas semmoista ärtymystä siellä pannuhuoneessa. Sitten taas joillekin se hajustettu taas saattaa toimia. Mulla on ollut joskus semmoista, joka on ollut aivan semmoista jotenkin niin kuin pannuhuonetta kylmettävää. Melkein niin kuin mennyt käydä Oliver Hellanderit, että tuntuu, että olisi laittanut kuumageeliä keleksiin. Joo, ehkä semmoinen niin kuin aika neutraali. Musta tuntuu, että näissä hommissa niin monesti se, että kun käy katsoa vähän reitingejä, niin se, että jos joku on saanut 5 tähteä, niin ei se nyt ihan surkea voi olla. Toki kaikilla on taas yksilölliset pannuhuoneet, niin ei sitä tiedä, että mikä toimii. Mutta mä oon itse huomannut sen, että jos jossain on ollut isossa nettikaupassa paljon reitingejä ja 5 tähden reitingiä, niin ei se nyt ihan metsään mene niissä. Ja sitten yksi tärkeä juttu, niin se tosiaan pitää levittää siihen säämiskään, eli siihen vaippaan se tavara, ja sitä pitää laittaa kunnolla, koska se kuluu siinä matkan aikana. Sitä kannattaa koittaa. Se voi monilla auttaa sitten näihin pannuhuoneen ongelmiin. Sitten yksi semmoinen miljoonan taalan kysymys on se, että kun monissa tämmöisissä pyöräilyyn liittyvissä asioissa, niin mä oon huomannut, että ajan kanssa kroppa tottuu erilaisiin asioihin. Eli mä huomasin alkuun, että mulla oli tosi paljon selkävaivoja, oli joskus rannevaivoja, oli justiin pannuhuonevaivoja ja näin poispäin. Ja tuntuu, että moni asia niistä on hävinnyt ihan vaan sillä, että on tottunut siihen ajoasentoon. Se on vaan just se, että jos mietitään, että jos heti alkuun tuntuu, että on kaikki vaivat ja ei meinaa pyöräilystä olla mitään, niin silloinhan se pyörä jää sinne talliin. Niin siinä on vähän mietittävä sitten, että mikä on sitä, että vaan tottuu, ja mikä on sitä, että pitää muuttaa ajoasentoa tai näin poispäin. Jotkut on vähän semmosia niin kuin tarkempia ajoasennostaan ja jotkut on niin kuin tottuu nopeammin ja hyvin yksilöllistä ja ei ole sillä tavalla, että joku olisi parempi sen takia, että pystyy ajamaan ties minkälaisilla venkuloilla. Mä oon nyt huomannut sen, että kun mä itse saan uuden pyörän, satulan asentoa muuttamalla se on aika nopeasti ajokunnossa. Mutta toisaalta ei mulla ole ollut ihan kauhean huonoja pyöriä viime aikoina, niin en sit osaa tohon sille tarkemmin sanoa. Ja sitten viimeinen pointti tässä on vähän tämmönen niinku uhka-mahdollisuus-tyylinen juttu, pikkuinen bonari. Eli varsinkin sitten, kun on oikeasti ihan sikakuuma ja oot vaikka pidemmällä lenkillä, niin voi olla hyvä juttu tai huono juttu se, että lähdet väliuinnille. Eli joskus on tehnyt sitä, että pitkän lenkin puolivälissä on mennyt vaikka uimaan, vaikka nyt pipsit päällä, ja lähtenyt sen jälkeen sitten viilentyneenä takaisin ajamaan. Mutta tässä kannattaa sitten katsoa se, että katokin, että sinne pipseihin ei mene hiekkaa. Nimittäin se on aikamoista hiomaa. Tahnaa se hiekka sit, kun painat vaikka 50 kilsaa takaisin hiekkasissa bipseissä. Voin sanoa, että ollut joskus semmoinen 2-3 viikon tauko, kun on ollut toi oma pannuhuone ihan liekeessä. En lähde suosittelemaan uintia sillä tavalla, että saat hiekkaa bipseihin. Oon niiden kanssa tarkkana. Mutta viilentävä uinti, toki aina ihan loistava välikeino tossa sitten. Tosi hienoa, että Salla ja Riina nosti niinku osan näistä asioista tuolla Kuraläpän puolella esille. Ajattelin, että kun tässä on 15 vuotta tullut itsekin ajettua ja löytänyt joitain sellaisia keinoja, mitä siinä ei mainittu, että voisi olla videon arvoinen ja muutamia sellaisia asioita mielessä, mitkä voisi sitten ihmisiä auttaakin. Jos tulee jotain muita niin kuin pannuhuoneeseen liittyviä niksejä tai vinkkejä esille, tai jos olet jostain asiasta eri mieltä, niin laittahan toki kommenttia tänne
videon alle ja käsitellään niitä asioita siinä sitten. Mutta tärkeintä on kuitenkin se, että ihmiset ajaisi mahdollisimman paljon ja että se ajaminen olisi mahdollisimman mielekästä. Koska tämä on mun mielestä paras harrastus, mitä vaan on. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin kuin 2-3 teistä videota katsovista ei ole, niin laittakaa kanava tilaukseen ja pitäkää ketjut kireille ja ensi kertaa moi!